Echo. Dufault hakee kuitenkin pallon. Dufault haastaa. Hyvä haasto, vahva leija. Ylös pallon. Sisään. Samalla Dufaultille jotain ihan sisään, niin donkki. Pallon hyökkäpallon hyökätään ja sieltä otetaan nopeasti kolmosen paikkoja. Taas vauhdilla toiseen Hänninen. Dufault. Ikävalko syöttää Dufaultille, joka pääsee heittämällä siitä. Saisi palloa ylös, löytää Dufaultin. Low-postilta. Hieno Konilla oleva aika kova stikkari tänään. Hyvin tikkuu. Toisesta päästä syöttää Dufaultille ja siitä Dufault. Toista, Morris toista. Velholster 8, Tomo 8, Song. pistettä tasoittaa peliin. Nyt on Dufault aivan vapaana ja painaa 2 pistettä vielä. Tällä hetkellä vilppaan viisikko. Wiggins Dufault lähtee kokeilemaan kolmosta ja keskelle menee. Kakkonen ohi. Siellä käy Nenonen aika kovaa lyömässä Collia käsille, mutta ei puhalleta virhettä. Ja Dufault Yleisesti ottaen jää tuota syvää. siihen ja kakkonen pussi. 7 sekkaa eka erä ensimmäistä neljännestä jäljellä. Dufault lähtee haastamaan keskustaan. Matse kuitenkin hyvin puolustaa. Siitä olisi Wiggins. Syöttää Dufaultille aikaa. Dufault lähtee ajamaan upea syöttö Johnsonille, joka on vähän Alussaan lähtee nyt haastamaan päätyyn. Ja erää jäljellä. Pallo käsillä. 3, 2. Ja Dufaultille kulmaan kakkonen nummerikko. Ja Dufault lyö pallon kuppi. 11 pistettä. Wiggins lähtee haastamaan. Ja nyt Toppa kyllä sais pallon takaisin, mutta Dufault pääsee kokeilemaan kaaren takaa. Hyvä tulee. Ja sieltä löydetään. Pieni keskusta, nyt on aika ahdasta meininkiä. Siitä ei virhettä vihelletä. Dufaultilla pallo. Löytää Sherman Galein korinalta. tätä ottelua. Katsotaan mikä on Vilkkaan vastaus tuohon äskeiseen 10 sekuntia vielä hyökkäysaikaa jäljellä. Palmi puolustaa itseään paljon pidempään. Minkäs teet, kun käsky oli käynnissä, että palloa yritetään katsoa laittaa ja Kuljettaa, löytää Dufaultin kulmasta, joka hyvin hypyttää Watsonille ja lähtee ajamaan kohti koria ja tekemään screeniä. Watson tekee screenin. Hyvä apupuolustus Vandervelille ja osti Dufault! Kokkojärvi lähtee keskustaan kohti, saattaa Dufaultille, Dufault haastaa keskustaan. Tää on ollut suhteellisen vaisu kuitenkin nyt tässä pelin alussa. Dufault lähtee tällä kertaa kolmoseen. Hyöt edelleen leveälle. Otti Dufault lähtee jälleen kolmoseen. Ja otti Dufault toista kertaa putkeen naulaa 3. Wiggins
vastaan Shiloh. Wiggins rullaa koria kohti hyvää apupuolustus. Ville Kaunistolta pallon kulmaan Nenoselle. Nyt Dufault! Dufaultin kolmannen peräkkään putkeen! Grant edelleen. Dufault! Ei ota vielä kolmosta, rullaa koria kohti, ottaa lyhyen hypärin ja naulaa lyhyen hypärin. Ero 8 pistettä.